Hei, mä oon Daniel ja tää video kannattaa katsoa loppuun asti, sillä sä voit voittaa 250 edestä lisenssejä. Tää video on tehty yhteistyössä iMyPhonein kanssa. Mä tiedän, että noin 90% mun katsojista käyttää älypuhelinta, kun ne katsoo mun videoita. Älypuhelin voi kuitenkin mennä helposti rikki, tai sä voit vahingossa unohtaa vaikka näppäinkoodin. Jos näin tapahtuu, niin sun tiedot saattaa hävitä taivaan tuuliin. iMyPhone on tehnyt kuitenkin tämmösen applikaation, jolla sä pystyt palauttamaan ne sun tärkeät tiedot sun seuraavaan laitteeseen, esim. Tietokoneeseen tai uuteen kännykkään. iMyPhoneilta löytyy myös lukuisia muita tuotteita. Mä laitan niiden verkkokaupan tuohon alas ja te voitte mennä tutustua sinne rauhassa. iMyPhoneilta löytyy ilmaisversio, jonka kuka vaan voi ladata omalle tietokoneelleen. Se ei kuitenkaan kata läheskään kaikkia ominaisuuksia, ja nyt olisikin vuorossa se hauska osuus. Meinaan mä saan jakaa teille 250 edestä iMyPhone-lisenssejä. Mä laitan tähän näytölle nyt numerosarjan, mutta siinä onkin pieni ongelma. Meinaan se viimeinen merkki puuttuu, ja se, joka on nopein, saa tämän lisenssin itselleen. Se merkki voi olla mikä vaan numero tai kirjain. Kannattaa olla nopea, sillä siellä on jo kilpailu käynnissä. Yksi tämmönen koodi maksaa 50 euroa, ja mulla on vielä 4 jaettavana. Mä aion piilottaa ne mun sosiaalisiin medioihin, eli Snapchattiin mä aion piilottaa 2 koodia, Instagramiin 1 koodin ja 1 koodin mä arvon teidän kaikkien kesken. Eli kaikkien kesken, jotka on tilannut mun YouTube-kanavan, seurannut mua Instagramissa tai lisännyt mut Snapchatissa. Mut anyways, onnea etsintään. Kiitos kun katsoit videon, muista pistää peukut mikäli pidit. Mene ihmeessä tsekkaamaan mun kanava ja mikäli pidät mun kontentista, niin pistä kanava myös tilaukseen. Mut anyways, me nähdään seuraavassa videossa.